No niin, näin hyöpäivä etellä ne sopenas. Tänään meillä taas teillä tieristiellä tänään. Tämä on tänään meillä Spider-Man elokuvat. Näin teille kentallisen mä oon kattonut näin. Ensimmäisenä meillä on täällä Spider-Man 1. Mun mielestä todella hyvä elokuva on. Mikä tässä näkyy? Mikä saa pelänä sanana? Mimmi sanoi, että sen seurata itse palkkeen elämääkin. Myös nähdään enemmänkin Mary Janekin. Mikä nähdään uusia vastustajia, eli Green Goblin. Niin tää oli ne vastustaja. Mielestäni mestäkin todella hyvä elokuva on. Yksi parhaista myöskin. Mä tein mä edes tiedin. Siinä toisena meillä on täällä Spider-Man 2. Ja myöskin täällä käydäkin taalisia vastustajia. Mikäs näin kun tää elokuva Peter menettää hänen voimansa. Olen liikaa stressiä tulee. Koska hän kastaa Mary Janea. Haluaa puolustaa sitä. Niin tätä uusi vastustajakin tulee Doctor Octopus tulee. Mun mielestä tähän mielenkiintoinen vastustaja myöskin. Myöskin Peter joutuu moneen kertaan ja näyttää hänen identiteettinsä, kuka hän on, naamion takaa. Niin mun mielestä laitetaan tää tonne. Mieluummin myöskin tonne STRin. Sitten meillä on täällä Spider-Man 3. Miten näin tulee uusia vastustajia tulee? Tulee Sandman ja tulee Venomi. Ja Venomi tulee näistä mustasta, jossa Spiderista tulee. Mun mielestä on tunnelle elokuvakin. Ja myöskin näin nää Green Goblininkin paluu nähdään. Vähän iso Harry Osborn. Green Goblinin sijaan on. Mun mielestä tääkin tulee hyvä elokuva. Yksi on parasta myöskin. Laittaa tää A-tieri. Sitten teoraaksi meillä on The Amazing Spider-Man. Tää menee uuteen ja ulottuu uuteen menee. Jos ei sama mies ei Peter Parkere. Tässä elokuvassa rakastuu sitten toiseen eli Gwen Stacyin. Mikä me nähtiin tässä Spider-Man 3. Voitais enää nämäkin. Oli uusia vastustajakin, nähdään myöskin. Nähdään kohta Otto Connors, josta tuli lisarehdi tulee. Näin hyvä uusi vastustaja tulee. Vesi menettää tässä Ben Parkerin kuolemen, nähdään uudelleen. Niin kuin sama ennätti Spider-Man 1. Tää on niinku tämä Spider-Man 1 remake on. Mun sitä ei tuolla hyvä elokuva on. Todella hyvä. Mä laitan täällä ne. Laitan B-tieriin. Sitten seuraavana meillä on The Amazing Spider-Man 2. Tässäkin näitä uusia vastustajia nähdään. Mennään Elektroon sitten. Sitten näitä tässä ennen vannoystävänsä Harry Osbornia. Ennen oikein Green Goblin nähdään. Myöskin tässä mennään Rhinokin nähdään myöskin siinä lopussa. Mä mistä ei tuolla hyvä elokuva on. Ainakin tässä huoneen näkevi toi Gwen Stacy kuolee tuossa lopussa. Mutta Peterissä ei oikein lannista on paljon, hän palaa siihen takaisin. Mun mielestä tää on hyvä elokuva myöskin. Mutta ykkönen mun mielestä parempi on. Laitan tää B-tie. Ja sitten mennään tää uuteen ulottuvuuteen. Eli MCU. Marvelisen universumu. Ja siellä on elokuvana Spider-Man Homecoming.
mistäkin tolle on myös hyvä elokuva. Nähdään nyt tässä Iron Manin, nähdään myöskin. Sitten nähdään tässä Korppi, koska oli Vulturin nähdään uutena vastustajana. Mun mielestä tämäkin on ihan hyvä elokuva on. Nyt ainakin tässä Spider-Man rakastunut eri tyttöön. Sain joka tuon Vulturin tyttäreeseen. Oli ihastunut näin. Sitten niillä tässä uusi pari ystävä on. Eli Ned. Mun mielestä on ihan hyvä elokuva on. Mun mielestä ehkä tää on vähän parempi kuin tää Amazing Spider-Man 2. Seuraavana täällä on Spider-Man verse. The Spider-Man into the Spider-Verse. Tässä meidän lisää Spider-Man nähdään. Aina Peter Parkeri, sitten me nähdään myöskin Miles Morales. No oli Spider-Man, joka pistää meidän näkymättömäksi. Niitä sinne nää uusia vastustajia nähdään myöskin. Niin Dr. Octopussane. Sitten meidän edes iso tyyppisen Kingslingissä oleva jättiläiskokoinen. Mun mielestä nää kaikki muut eläviä oli vähän paremmin kuin tää oleva. Itse meidän edes oli niin paljon oikein tykännyt oikein. Itse me tykkään mennä alkuperäisistä mieluummin. Seuraavana elokuvana mennään Spider-Man Far From Home. Ja munkin mielestä tää on todella hyvä elokuva myöskin on. Näiden uusien vastustajien ja näiden Mysterioon. Alisi mulle se oikeastaankin pahiskin. Ja se Peter on jäästunut MC:hin. Andy mieltä se Michelle Jonessani. Hänellä on tässä oma suunnitelmana. Joo, mennään aika paljon ne pieleen menee. Mutta lopuksi siinä käy ihan hyvin. Lopuksi niistä tulee näin, tuli pari tulee lopussa. Ainakin tässä on myöskin Peterin identiteetti paljastuu myöskin. Mutta ne mysteeri saada voitettua ja maailma pelastuu. Paitsi vain ne Peterin identiteetti paljastuu. Vaikka sä tiedät Peter Parkerin Spider-Mani. Mun mielestä muuten tää todella hyvä elokuva on. Mun mielestä todella hyvä on. Mutta se ei voita näitä leviä. No niin, näin tässä on nää mun kaikki on. Eikä nää on Spider-Man 2, sit on Spider-Man 1, sit on Spider-Man 3, sit on tämmönen missä Spider-Man, sitten Far From Home. Seuraava Homecoming, sitten Amazing Spider-Man 2 ja Spider-Man in the Spider-Verse. Ja siinä on minun kaikki tämä tielisti. No niin, ei mulla muuta. Tämä meillä edes tykkäsitte. Joo, nähdään seuraavassa videolla. Kiitos paljon. Kuvaa sitten videon ja peukkua. Ja tilaamassa kommentoimassa. Joo, nähdään seuraavassa videossa. Joo, nähdään. Kiitos kun katsoitte, kiitos ja moi! Nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!